Ja mä nyt otin tästä jo tuota venttiilikoppaa auki ja ahtoputkia pois ja peittelin nuo vanhat, mutta ostin tällaiset ihan täysin mittailematta ja sen kummemmin vertailematta. Puolat sinne, niin nehän oli just eikä melkein. En nyt tiedä, jos onko nämä keskipitkät vai lyhkäiset, mutta menee kuitenkin, niin saa noin hukkakivinä hommat heittää menemään ja ruveta johdattelemaan uutta ekua tälle. Budjettivehkeänä monta naattelua pitää kuitenkin, niin yritetään tehdä sekin mahdollisimman halvalla. Nämä maksoi 60 €, nämä oli yksityiseltä, mutta käyttämättömät. Ei se oo kuin naps ja kops vaan, kun on kaikki pureettuna. Nyt meinasin, että mä otan vaan nokkapyörät irti ja tuolta hiinan kiristi ja öljytikku pois. Ja sitten muistaakseni pitäisi lähteä kansi pois paikaltaansa. Varmaan kiristän vaan tän jakoketjun taas tonne kuminauhalla ja otan nokkapyörät irti. Niin. Joo, nyt kun olisi moottori purettu, niin päästiin saman tien repiä siitä kaikki johdot irti. Ja nyt mä oon matkalla Vaasaan. Tilipäivä, niin ajattelin käydä Dynolabilla ostamassa vähän älyä moottoriin. Elikkä katsotahan miten sieltä löytyy. Meinasin mikrosquirttia, mutta Topiakselta kävi hakemassa Max Ecu Minin ja siellä on pari Dynolab-tarraa, niin saa laittaa sitten takala sinne. Ja kun mä mainittiin, että mihin koneeseen noi tulee, niin Toppe sanoi heti, että mulla on pohjakartat niihin, niin se laittoi mulle sähköpostilla pohjakartat ja luulisi, että sais sitten sillä vähän nopeammin toimimaan, kun jotain osviittaa sitten, että millä lähtee virittelemään. No niin, olisikohan se protopartsi täällä johonkin. Ei mitään hajoa missä se on, mutta jossain täällä se pitäisi olla. Yleensä sellaiset paikat löytää sillä, että kun on mustia renkaan jälki. Ai vittu, siinähän on protopartsi. Niin, nyt on serry, anturi, hal-anturi ja sitten triggeripyörä ihan varuuksi. Mä en kyllä tiedä, jos että tarvinko mä tuota triggeriä, mutta onpahan nyt sitten, jotta ei tarvi erikseen lähteä hakemaan parikymppiä tuosta, niin ei oo kallis. Kyllä sitä joskus varmaan vielä tarvii. Mersun kannessahan on täällä tämä liukutappi, missä on jenka sisällä 6 millin. En nyt muista nousua, se joku yleinen, olisiko 1.25. Tässä on mun huipputekninen irrotustyökalu, eli 10.9 pultti ja kaikkea hylsyjä siinä välissä. Ja ruuvataan se vaan tuonne kirjalle, laitetaan öljyä sinne sillä lailla sopivasti, jottei se leikkaa kiinni. Ja ruuvataan se tuonne mielellään suoraan ja sitten kiristellään ja lisätään aina väliin mutteria sitä mukaan, kun tappi tulee pihalle, niin sen saa nätisti tällä sitten sillä rauhallisesti vedettyä pihalle sieltä. Noin, nyt on muutamia kaikkia prikkoja ja pulttia täällä, että sen sai tarpeeksi kierteelle, mutta sit sai tarpeeksi vetoa siihen, niin näin. Nyt se tulee pihalle tuolta, niin nyt on tää toinen laahain irti ja tuolla on yksi pultti, mikä pitää avata, niin saa tämän kannen ehjänä pois. Meinasin kovaa, että mä tuolla työkalusarjalla hoidan tämän koko homman, mutta pakko ottaa kannenpultit tällaisella pitkällä 12-asella, mikä on hitsattu toiseen hylsyyn, niin saa ne sitten turvallisesti auki. Mistä se oli puhalta? Tuosta siitä se puhalta suoraan vesitilaan. Tuolta se on palannut. Tämä on huonoa tavaraa tää. Joo, pihalla on tosiaan vesisade ja mulla on se auto siellä ulkona, niin päätin käydä soppailemassa vähän. Ja kävin hakemassa 12.9 kannenpultit, hain kilotavarana. Sitten hain uuden kannentiivisteen. Tää oli ainut mikä löytyi. Ralliformulat tällä kertaa menee koneeseen. Maalailin siinä ton pakosarjan uusiksi ja kattoo vuotaako se mistään, mutta ei ihme kyllä vuotanut.
Elikkä siis nyt mulla on tässä trikkeripyörä, mihin on hitsattu hylsy, mihin on puutattu pultti, joka on laitettu porakoneeseen. Ja sitten mä laitoin keskelle ja mittasin, että pitäisi leikata tähän semmonen ura. Ja sitten tästä katkaasta tää sisäosa pois. Niin mä saisin tän kiinni tohon Kampiaksilla remmipyörään. Ihme on, jos mä en loukkaannut tästä tai jotain vastaavaa. Oli eka ja viimeinen kerta, kyllä tämä kokeilu. Joo, eli pyörittelin tosiaan vingulla ton keskikohdan vielä sileeksi ja mittailin työntömitalla ton, että se on keskellä ja vedin hitsillä kiinni siihen niinku raakalainen. Kestäkö nyt? Jos kestää. Yhden päivän kun kestää, niin se on hyvä. Tadaa! Tuohon pitää tehdä vielä reikä. Saa anturin tolle triggeripyörälle tuosta. Ja remmi tulee menemään tuosta nuon. Että ei mitään ongelmia tämän kanssa. Se pysyy kivasti siellä piilossa. Täällähän oli muuten takaisin kierrätys. Porasin ne messinkihommat siitä pois ja vedin jengat tonne. Ja laitetaan pultit sinne tilalle. Ei tarvitse murehtia enää tuota. Hoksasin tässä, että tässä on nämä kovat kannenpultit. Tässä on vakio, niin tässä on nämä helkkarin kapia kanta ja tässä ei ole prikkoja. Ja mä soitin paikalliseen pulttiliikkeeseen, että ottaisi 12 reijällä prikaa ja maksimi halkaisi 21 milliä. Sanoi, että ei ole olemassa. Mutta onneksi löytyy yksi kanssaharrastaja, jolta mä saan prikattu näihin, niin saa kannen paikalleen. Ollut niin hektistä korjaamista tämä, ettei ole kerinyt oikein kuvatakaan, mutta vaihdoin nyt 440 cc suuttimet sinne. Ja kansi on tuolla paikallaan, että odottelen vielä, että saisi ne prikat, jotta saa vetää kovat kannenpultit kiinni. Nyt sai prikat. Muistakaa laittaa öljyn kanssa nämä, ettei leikkaa kiinni. Sen verran mäkin tiedän. Tosiaan päätin nyt ruveta tekemään johtosarjaa. Mä ostin tässä pari viikkoa sitten tällaisen Dymon, niin nyt saa nätisti merkitä vielä kaikki. Ja täällä on sitten kaasuläpän asentoanturin kolminapasia liittimiä ja ostin näitä pari kaasuläpän asentoanturia tuon saa jättää jemmaa. Puolien liittimet ja sitten tämmösiä kaksinapasia liittimiä. Tuolla on imuilman lämpötila-anturia ja niistä nyt pitäisi kötöstellä johtosarja tänään. Niin ja HAL-anturi Cherry. Siinä olisi nyt puolien johdot, suuttimien johdot, HAL-anturi triggeripyörälle. Seuraavaksi pitäisi kaasuläpän asentoanturia laittaa ja mulla ei ole tullut pilletti kaasuläppää, joten otan nyt tämän vanhan. Ja nyt mulla on tässä Bossin TPS-anturi. Se on tuolla reikä ja siellä on tommoinen suora kohta tuolla pohjalla. Mä vingutan tästä aksilasta 2 milliä pois. Teen suoran kohdan tänne perälle ja tämä tulee sinne.
Jos nyt jotain hyvää tästä halutaan hakea, niin ainakin saa käyttää alkuperäistä kaasuvipua. Mä en nyt hirveästi ole kerennyt kuvata, kun oli niin paljon kasattavaa tässä, mutta nyt on kaikki on imusarjat ja täällä on nyt tää alkuperäinen kaasuläppä tuolla anturilla ja saa käyttää samaa kaasuvaijeria. Mä käytän tätä alkuperäistä veden lämpötila-anturia. Ensimmäisenä mä liitin laajakaista lambdan. Tuolla on lähtö tossa PLX, mikä mulla oli tässä jo valmiiksi ja Maxe, kun Minissähän ei ole laajakaista lambdaa sisäänrakennettu, niin se meni tänne Analog In 3. Ja nyt pitäisi sitten tosta laittaa suuttimia ja puolien johtoja paikalleensa ja näitä virtoja ja maadotuksia katsella, että minnekä ne laittaa. Ja tuolla on kaasuläpä asentoanturi ja sitten liittää noin antureitten 12 voltin ja 5 voltin lähdöt ja sitten maadotukset näille, kun täällä on sensor groundit, niin vielä pitää imuilman lämpötila-anturi laittaa, niin mä laitan sen tähän putkeen vaan kiinni. Siinä ne olis. On siinä tekemistä vielä, mutta niin kuin ei mikään mahdoton. Ja kello on nyt 3. Ja kello on nyt 3 yöllä, että alkaa pikkuhiljaa jo väsy painaa ja multa leikattiin viisauden hammas vielä tossa pois, niin pikkusen jomottaa. Näkyy jo silmistä, että on vähän valvon. Kello on 3:30 yöllä. Totta kai mä haluan vaihtaa nämä Mersun alkuperäiset suuttimet liittimet, koska nämä ei sopin. Mitäpä muutakaan. Ihminen sitä tekis yöaikaa. Ei tässä ole kyllä enää mitään järkiä tässä hommassa. Ajatellaan, jos ihminen ei harrastaisi autoja, niin sitä voisi tehdä jotakin järkevääkin. Elikkä täällä on imuilman lämpötila-anturi. Sitten on veden lämpötila-anturi Ekulle. Se on tää sama vanha. Mä otin vaan siitä johdot. Ja vähän liian kova urakka kyllä täällä. On nyt Red Bullin voimalla yrittänyt pysyä hereillä. Ei tämäkään ikuusi pysty. Ihan knoppitietoinen, jos haluaa tietää kuinka saa noin takaniska tuet irti tuolta, niin tässä on tää mekanismi, millä se taittuu. Niin tää on tämmönen musta vipu, mitä nostaa yläpäin. Tuolla reijässä nousee tämmönen stoppari ylös. Saa vedettyä nuo niskatuet pois, ettei tarvitse rälläköidä niitä niin kuin mä tein, kun en mä tiedä kuinka tää aukeaa. Tuli mieleen, että jos vaihdetaan Mersuun virtalukkoon, niin tuolla on tommonen nappi. Tässä on yksi pultti, minkä mä ruuvasin pois ja siirsin sen sivuun. Tuolla on tuollainen nappi, mitä painamalla sitten lähtee tuo virtalukko kävelemään. Noin. Näkyykö siitä? Tuosta painetaan. Noin. Nyt lähtee virtalukko täältä. Tää nyt vähän eskaloitu tää sähköjen vetäminen. Tänne tuli päävirtakytkin tohon ja siitä lähtee sitten kaikille tämän kautta virta. Tähän pitää tehdä vielä vaijeri, jotta saa sen ulkokauttakin sammutettua. Ja tonne keskelle tuli tommonen kytkinpaneeli, minkä kautta sitten kaikki sähköt menee. Elikkä tämähän on vaan, mä laitan tähän yhden siipimutterin, niin saa sitten kätevästi tän nostettua. Siellä on 2 tappia vaan. Elikkä pohjasta laitetaan paikalleen, saa sitten vaan toi puutinreikä tohon ja siipimutteri siihen. Starttinappi tulee tohon. Ja sen takia mä tein tästä niin, että tää on vain yhdellä puutilla tuolta kiinni, että sen saa äkkiä irti ja saa nostettua näin, niin täällä on sulake rasia täällä takana. Yksi päävirtajohto, mikä kiertää päävirtakatkasijan kautta ja tinasin siihen tommoset johdonpätkät, niin tohon tulee sulakkeet ja sitten saa täältä noille katkaasijoille virran. Piiltämästä kaikki 8 euroa ja toi pellinpala oli jotain alumiinia, mitä oli jäänyt ylitte. Ja mähän tästä reviin kojelaudan ja kaikki pois ja rälläköin sieltä kaikkia ylimääräisiä teräviä rautoja. Mutta tänne tulee sitten kaikki tarvittava. Täällä on pitkien valojen ja pyyhkimien johdot vielä. Että pitää ne johdotella sitten uusiksi. Ja painemittarit ja lambdan mittarit on täällä. Että pitää niille hommata semmonen teline, minnekä ne saa. Mitä? Mitä pajakoira? Kuka tänne? Pitääkö sua raputtaa? Pitääkö raputtaa? Niin. Joo, oot ollut kiltisti. Joo, tää nyt alkaa näyttää jo vähän racingilta tämäkin systeemi. Vielä pitää kaaret tehdä
Mutta niistä sitten myöhemmin ja sähköistä myöhemmin. Ja postipäivä oli tänään, eli jatsitankki tuli. Hienot tarratkin mukaan, niin street cred. Peräkonttiin ei jää tosiaan muuta kuin akku ja bensapumpun rele ja on päävirta ja herätevirtajohto bensapumpulle, niin tää tulee tonne päävirtakatkaisijaan ja tää tulee tonne kojetauluun sitten kytkimen taakse, niin saa bensapumput katkaisijasta päälle. Hyvin yksinkertainen systeemi. Nämä on etuvalojen johdot. Ja sitten pitää katsella tuolta vielä, mikä on laturin se herätevirta. Ja startin johdon mä tein uusiksi. Se kiertää tuosta läpi. Tääkin menee tuonne päävirtakatkaisijalle. Sitten tän jakoblokin mä jätin tänne, että tänne tulee sitten virta. Tääkin päävirtakatkaisijan kautta. Enää nyt tarvis herätejohdot vetää ja bensapumpun johdot, niin ne ois sillain niinku sais koittaa käyntiin vihdoinkin. Tää vähän eskaloitu tää projekti, mutta jollakin vaiheessa tää pitää kuitenkin tehdä, kun mä Sladimastersiin meinasin ensi kesäksi tällä mennä ajamaan, niin joutuu kaaret tehdä ja sitten kaikkia palavaa juttua pois tuolta sisältä ja keventää ja muuta, vaihtaa penkkiä. Niin. Mutta kun nyt saa käyntiä, että pääsis vielä ajamaan ennen talvia vähän radalle, niin olisi ihan jees. Noniin, nyt alkaa olla johdot siinä mallissa, että akku on kiinni ja bensapumpurille on kytketty ja flektille katkaasia. Ja sitten laturiin heräteet saa päälle tai pois, jos haluaa. Ja bensapumppu on täällä. Ja eku lähtee tuosta sitten virra päälle ja starttinappi on täällä. Laajakaista lambdan mittari on tuossa vielä ja ahtopainen mittari, että tähän pitää tehdä semmonen telinen niille. Lähti käyntiin kyllä, mutta täältä vuotaa öljyä, että pitää varmaan vaihtaa tää uusi, kun näyttää, että on vinosti, jota on jengat varmaan mennyt. Syttyy muuten palama, vähän savua täällä, mutta käy. Käy kuitenkin, se on pääasia. Sanottaisiko, että Drift Madness hier aikaan. Mä otin bensakarta ja lisäsin tänne mappianturin yläarvoille vähän suurempia lukemia, että jokseenkin sinne päin, että se heitä laihalle. Ja se tänne ylähän menee, koska täällä on 2,5 paaria, niin tonne se ei mene, mutta sais tämän 1 paaria ja rajoittimelle suurin piirtein kohdalleensa, niin se olisi niinku ok. Ja Ylistaron painopalvelu teki muuten tommoset tarrat mulle. Laitoin kyllä ne itse, jotta ne nyt on vähän niin kuin on, mutta ehkä nyt jo kärsii laittaa nimen auton kylkeen, kun se jotenkin toimi. Tyhjä käynti on vähän nyt rikkaalla, mutta se johtuu siitä, kun on kylmä kone, niin siellä on rikastus käynnissä. Ja sitten siitä kun lämpee. En kyllä tiennyt oikein sanoa, että onko tässä turbo vai moottori, joka huohottaa näin paljon öljyä, mutta
Vois ton ilmansuodattimen ottaa tosta pois ja katsoa, että onko toi aksilla väliä tai onko siellä öljyä sisällä. Joo, mutta kyllä mä tällä koneella vielä yhden reissun ajan ja sitten räjähtää kun räjähtää. Laitetaan sitten uutta konetta tilalle.